kun kusti polkee, niin posti kulkee, on sitten pouta taikka myrskyinen sää. Moikka! Nyt olisi katsojapostin vuoro, eli tämmönen kirje tässä joku aika sitten jo tuli. Mutta nyt vasta tässä, tänään on keskiviikko 26. päivä, niin sitten kerkeen tätä videoa tekemään. Elikkä tää on Harrilta, joka lähetti jo tuossa aikaisemmin sen postikortin, jos olette katsellut sitä videoa, niin nyt tuli sitten kirje. Ja ei muuta kuin aukastaapa sitten tämä ja katsotaan, että mitä kirje sisältää. Tässä kirjekuoressa oli täällä takana tällainen hauska vitsi. Laurin tehtävä sipsitehtaallaan täyttää pussit ilmalla. Elikkä tuommoinen. Joo, ja sitten tämä kirje. Helsingin Töölössä 12.8.2020. Hei Heli, moi Timo. Aivan riemastuin, kun otit Heli sen lähettämäni postikortin esiin autonne hansikaslukerosta tässä viimeisessä videossanne. Sain sen kortin muistolahjaksi Helsingin postitalon henkilökunnalta. Sekin toimipiste suljettiin heinäkuun lopussa ja henkilöstö jäi vaille töitä. Voitteko kuvitella? No on kyllä aika merkillistä jo, että no, ei kyllä ihan hevillä, niin ei voisi niinku uskoa, että näin on tapahtunut. Et niinku, miten jos Hesas ei riitä duunia postihenkilöstölle, niin missä se sitten riittäisi. Ydinkeskustassa on kyllä edelleen postitalo, mutta ei enää postin palveluja, mikä on aivan uskomatonta. No, tähän on kyllä helppo yhtyä, että postitalo, mutta ei postin palveluja. Joopa joo, kyllä ne maailma muuttuu ja merkillisiä päätöksiä sitä kyllä kerta kaikkiaan tehdään. Onpa todella hauskaa, jos nimet Seita ja Talismani kelpaavat vasikoiden nimiksi. Sukulaismaalaistalon karjassa oli lapsuudessani 60-luvulla solmu ja sitten on kallis mauste sahrami. Näistäkin saisi oivat nimet lehmävasikoille vai mitä? Toden totta. Molemmat on kyllä mun kanssa siellä nimilistalla, että kun vaan tulisi nyt sitten niitä lehmävasuja, niin ehdottomasti nämä kelpaa kyllä käyttöön. Teidän karjan nimistä ehdoton suosikkini on kyllä Marimekko. Se on aivan yliveto. Marimekko ei valitettavasti enää ole ja toi Marimekko-nimi tuli siitä, että sen emänä oli Raitapaita. Siis se ei ollut sen oikea nimi, se Raitapaita, mutta kun se oli sellainen, silloin ensikkona kun se poiki, niin sen toi
karva oli sellainen raidallinen, että siinä oli niinku tiikeriraitoja. Että siinä ruskeassa karvassa oli sitten sellaisia tummia raitoja. Ja siitä tuli se raitapaita ja lempparinimi sille. Ja sitten kun sen vasikalle sitten nimeä keksin, niin yksi mun entinen pelikaveri ehdotti tuota Marimekkon nimeä ja se tuli sitten siitä. Ulkonäöllisesti minua miellyttää Ifan tapaiset ruskeavärikot. Nämä olivat jo lapsena suosikkiani. Mä taas en niistä ruskeaveriköistä kyllä välitä. Tai siis silleen, että kun niitä on paljon, niin sitten niiden tunnistaminen kauempaa, niin se on todella haastavaa. Että jos siellä on vain joku yksi pieni valkoinen läntti jossain, niin niiden tunnistaminen on sitten haasteellista. Että siinä mielessä mä enemmän suosin sellaisia niin kuin laikukkaita, että ne olisi niin kuin helppo tunnistaa. Että ja muutenkin, niin ehkä mä ennemmin niin kuin niistä valkoisista, tai missä on enemmän niin kuin valkoista vaaleita, niin ne on mun mieleen taas huomattavasti enemmän kuin nämä ruskeat verikot. Mutta toi Ifa on sille jännä, että sillä, sit sen tyttärellä Mifalla ja Mifan tyttärellä Pifalla, niillä on kaikilla se sininen kieli, mikä on niinku todella, todella harvinaista. Että mä en tiedä, meillä ei ikinä ennen ole kellään ollut, mutta tässä suvussa niillä lehmävasikoilla, mitkä on ruskeita, niin niillä on se sininen kieli ollut. Ifahan teki myös sen, silloin sen vasun, sen pomon, mikä ei ole ruskea, vaan se on sellainen kirjava. Et siinä on valkoistakin aika paljon, oikeastaan yhtä paljon kuin ruskeita. Niin silloin ihan tavallinen vaaleanpunainen kieli. Et mä oon niinku tullut siihen tulokseen, että se niille ruskeen veriköille niin periytyy sitten se sininen kielikin, mutta ei taas sitten, jos tulee niitä blondeja, niin ei niille, ei kyllä, vaikka ne ruskeet olisikin, niin ei, niillä on ihan tavallisen värinen se kieli. Et toi on aika metka homma. Ja kerrotaan nyt sitten tässä videolla jo, että Mifa on jo poikinnut ja Pifa on poikinnut. Ja molempien vasikat, niin niillä on ihan tavalliset kielet, että ei ollut sit sinikielisyyttä. Ja sitten toi Ifa on nyt poikimassa seuraavan kerran, niin silloin muistaakseni odotettu poikimaspäivä, niin syyskuun 7. päivä, että Ifakin on nyt ihan näillä hetkillä sitten poikimassa seuraavan kerran. No niin, jatketaan kirjettä. Jos sellainen lehmävasikka tulee ensi vuonna, ehdotan nimeksi Toska. Se oli Fazerin parhaissa ruskeassa käärepaperissa. Muistanette varmaan. Kyllä, mä Toskan muistan. Ja voidaan kyllä Vasulle laittaa aivan hyvin Toska-nimikin. On kyllä hyvä nimi. Mukavia loppukesän päiviä teille molemmille. Seuraa mielenkiinnolla tapahtumia tilallanne. Harri. Joo. Tosi kiva kirje, joka vielä sitten jatkuu. Tänne sivuun on kirjoitettu, että PS. Tasan 50 vuotta sitten olin koululaisena maataloustöissä tilalla. Vähä-Äiniöllä oli ikimuistettava kesä. Tilan omisti maanviljelysneuvos. Joo, tämä tilani tosiaan sijaitsee täällä Asikkalassa. Ja se on tuolle Timolle erittäin tuttu, koska se oli myös
tekemässä siellä niin sitten tota harjoittelua silloin, kun se oli tuolla Kujalan maatalousopistossa. Vai mikä se nyt se virallinen maamieskoulu nyt sitten olikaan nimeltään, mutta kuitenkin niin se oli siellä yhden kesän tekemässä sitä harjoittelua, että Timo tuntee varsin hyvin. Silloin ei enää Martti ollut tota siellä isäntä, vaan se Matti, eli poika jatko silloin tota tilanpitoa. Ja tota, nyt tällä hetkellä niin siellä tytär pitää sit tilaa, sinne on tullut vävy. Ja tota, lypsylehmiä edelleen tuossa muutama vuosi sitten oli sellainen tilanne, että siellä oli 5 vuoden tauko lypsylehmien pidosta, mutta sitten ne sen jälkeen niin taas sitten ottivat lypsylehmiä ja siellähän on robotti muistaakseni lypsää lehmiä. Ainakin silloin sinne, en muista mikä vuosi se mahtoi olla, mutta siellä oli niinku tavallaan navetan avajaiset, sinne valmistui uusi navetta ja sitten oli toi silloin vielä muistaakseni asema lypsy, mutta ne muutti sen sitten jossain vaiheessa robotille. Jolle nyt aivan väärin muista, mutta joka tapauksessa sinne oli uusi navetta valmistunut ja me käytiin sitä silloin katsomassakin. Joo, tämmöstä. Hieno homma. Tosi kiva. Ja Harrilla on kyllä niin hieno käsiala, että tää on aivan kadehdittavaa kyllä, että mä oon jo sitä kortista, korttia kun luin, niin on kyllä, käsiala on kyllä niin selkeetä ja toi oikein kirjoitus, että on niinku silleen kyllä helppo lukea, että on välimerkit kohillaan sun muuta, niin tosi mukava lukea tällaista kirjettä. Ihan hirveän paljon kiitoksia vielä kertaalleen Harrilta näistä posteista. Ja sitten täällä oli myös tällainen lehtileike näköjään täällä kirjeessä, mikä on Hesarista otettu. Tämä on ollut ilmeisesti Hesarissa 12.8. Valkoposkihanhi tuhot korvataan nopeutetusti. Eli joo, tämä on tosi siis tuolla tässä varmaan sanotaankin, että Kaakkois-Suomen ELY-keskuksen ja Uudenmaan, Hämeen ja Etelä-Savon alueella niin näitä hanhituhoja niin tosi massiivisia on ollut siellä, etenkin just siellä Kaakkois-Suomen alueella, että siellä on ollut kyllä moni viljelijä ihan ihmeissään niiden hanhien kanssa. Toivottavasti ne nyt sitten saavatte myös kunnon korvaukset, että kyllä ne on ne vaan sellaisia syömäreit, että siellä kyllä pelto tyhjenee varsin nopeasti, kun ne tuhansien lintujen laumat niin laskeutuu ruokailemaan. Joo. No niin. Nyt tuli tämä posti vihdoin ja viimein nyt sitten luettua ja tämä pääsee sitten tonne noitten muiden postien joukkoon. Kaikki mulla on hyvin arkistoitu ja säilytetty ja varmasti tuun säilyttämäänkin sitten. Nämä on aivan mahtavat muistot niin kuin mulle tavallaan tästä YouTube-harrastuksesta, että on tosi iloinen, että aina välillä tulee näitä tällaisiakin posteja. Ja jos
joku haluaa lähettää, niin saa kyllä lähettää. Mä teen sitten videoa ja jaetaan näitä kokemuksia sitten. Ja juttuja niin muillekin katsojille. Tämmöstä oli tämänkertainen posti. Joten moi moi!